Seuraava. Päivää! Gustafsson. Lindfors. Oi, anteeksi. Mikä vaiva? Pää on kipeä. Pää on kipeä. Olkaa hyvä, istukaa tuohon. Noi, aukaskaa suu ja sanokaa A. Oi, anteeksi. Pitipä tässä nyt käydä. Voi. No katsotaan nuo refleksit. Nostakaa jalka toiseen päähän. Voi. Kylläpäs minä nyt toheloin, suokaa anteeksi. Katsotaan tuo kuulo nyt sitten. Kääntäkää päät. Kääntäkää päät. Juu, kokeillaan toimiiko se. Juu. Voi harmi, voi suokaa anteeksi. Kuulkaa, olkaa niin ystävällinen, käykää tuonne vähän perille. Voi. No, kääks, suokaa anteeksi, jos minä saan nostaa. Hops. No, semmoista sitä nyt sattuu. Käykää tähän tuolille istumaan, olkaa niin. No voi, että piti käydä. Käykää seisomaan tuonne peremmälle, niin jos me suokaa nyt anteeksi. Tämä nyt menee jo ihan. Antakaa nyt anteeksi. Käykää seisomaan sinne. Niin minä seismiikka. Vähän siihen ja katsokaa tätä taulua. Mihin suuntaan? No niin. Ei ole mitään taulua. No eikö näy taulua? No tulkaa lähemmäs. Ei ole taulua. Ei ole taulukkaa. Joo, no tulkaa vielä lähemmäs. Kyllä nyt pitäisi. Ette näe, no voi hyvä ihme, tähän olette sokea koko mies. Joo, istukaa alas. Minä kirjoitan teille kepin.